hyvässä vauhdissa jyrkänteellä. Ja siitä pikkupunaasella jamaa. Kello 10.59. 4-vuotiaat. Ja Auli on jo jyrkänteen puolessa välissä. Ja loppuliukku. Ja päivän pohjat tehty. 36, 86 ja luonnollisesti ensimmäiselle sijalle. Ja Pirjo Koskela-Nyyman jo loppuliuvussa. Lähestyy maalia ja kello pysähtyy aikaan. 44, 42 ja sarjassa on toiseksi eroa Auli Heinoseen 7.56. Eli epäviralliset lopputulokset, sarjanaiset 60 vuotta, voittaja Auli Heinonen, naiset 45 vuotta ja lähtövuorossa Janina Nerdrumslaal 66 ja numero 6 rinnassa. Ja Sarotta Lennström paukauttaa tässä sarjansa pohjat. Ja myös päivän pohjat 35-69 ja luonnollisesti ensimmäiseksi. Ja Janina loppuliuussa. Ja Bea starttasi radalla. Janinan aika 35-39 ja sarjansa epävirallinen voittaja. Toiseksi Sarotta Lennström 35-69 eroa kärkeen 0,3 sekuntia. Ja Bea Westerslore loppuliuussa tekee sarjansa pohjaajan 52-96. Radan sarjan jälkeen pidetään jo radan kunnostustauko. Keli on kohtuullisen haasteellinen. Ja Eeva Piileänsalo loppuliuussa tekee sarjan pohjaajan 34-16, joka on myös tällä hetkellä päivän nopein aika.